Joo. Eli mikä oli se teema, tämän viikon teema? Lupo. Mikä oli se tämän viikon teema? Mitä sä puhut retkellä? Eikö? Okei. Joo, luonto. Aha, Joo. luonnosta. Kyllä. Eli kyllä teema on luonto ja ympäristö. Se on iso teema ja tänään me katsotaan 8 tilannetta teidän kanssa. Joo, mitä sä puhut, kyllä. Lupo, voitko sä lukea tämän tilanteen? Lukea. Joo, voisitko lukea tämän? Haluat sytyttää notion, se ei onnistu, pyydät apua ystävältä. Joo, ymmärrätkö sä tämän? Notio, no, se on, tässä. Se on koko, joo? Koko? Ei? Kyllä, Koko. kyllä. Joo, tässä kuvassa esimerkiksi. Aha. Joo. Okei. Okay. No, se onkin koko, joo? Joo, joo. Se on no, erilainen voi sanoa, sana. kyllä. Ah, koko, okay. Se on tämmöinen iso joo, koko. joo. Joo, juhannuksena esimerkiksi joo, joo, poltetaan kokkoja. Joo. Mm-hmm. Haluat sytyttää nuotion, mutta se ei onnistu. Miksi ei onnistu? Ehkä no. Joo. Puu. Joo. No, puu on närkä. Polttopuut ovat märkää. Joo, hyvä. Polttopuut ovat märkää. Tai on märkeä, jos me puhutaan puhekieltä. Kyllä. Okei. Okay. Vielä. Miksi ei onnistu? Tulitikut? No, tulitikut ovat huonoja. Ei. Huonoja. Okei. Okay. Joo. Miksi ei? Tulitikut ovat. Tai on, jos aha. Puhekieltä on huonoja, kyllä, huonoja, joo. Ja. Tai ehkä tuuli. Joo, ja no, sää on tuulinen, ei? Joo, ei. Joo. Sää on tuulinen, kyllä, eli on kova tuuli. Joo, joo, kova tuuli. Mm-hmm. On kova tuuli. Kyllä. Tai sataa vettä. Joo. Joo, esimerkiksi sataa esimerkiksi. Vettä. Joo. Rankka vesisadetta, eli tosi paljon. Aha. Rankka. Rankka vesisade, eli tosi paljon sataa vettä. Aha. Joo. Okei. Elikkä mä kirjoitan sataa vettä. Ja sana rankka. Onko tuttu sana? Rankka, se on, no, kun sata, no, sellaiset pienet kivet, joo, no, valkoiset. Ei. Niin kuin paljon, kun sataa paljon. Tiuhkusade, ei? Runsas. Tiukku. Runsasta. Runsasta sanotaan. Runsasta. Joo. Kyllä. Onko tuttu? Ei. Ei. Runsasta. Runsas. Mä kirjoitan. Runsasta. No, se on partitiivi runsasta, mutta runsas. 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 Joo. Paljon sataa. Paljon sataa. Okei. Okay. Runsas. Aha. Kyllä. Rankka. Runsas. Rankka. Voi olla rankka. Työpäivä. Työpäivä. Joo, rankka työpäivä, eli ei ole helppo, vaikea. On raskas, joo. Kyllä, raskas kyllä, työpäivä. On. Joo, joo.
Kyllä, kun sä oot väsynyt tämän jälkeen, kyllä. On paljon tekemistä ja se on raskas työpäivä, kyllä, rankka. Joo, okei. Okay. Mutta luonto. Okei. Okay. Joo, okei. Okay. Vova on sinun ystävä, lupa. Joo. Pyydä apua. Minun nuotioni ei sytyttää. Joo, tai siis ei sytyty, eli mä en. En voi joo. Sytyttää. Hyvä. Mitä? Nuotiota. Hyvä. Nuotiota. Joo, koska negatiivinen tämä en voi sytyttää nuotiota. Mm-hmm. Joo. Miksi? No, polttopuut ovat ne ovat tai on merkkejä. Joo. Mä en voi sytyttää nuotiota, kun polttopuut tai puut voit sanoa ihan nyt, kun puut on märkeä. Joo. Okei. Okay. Mm-hmm. Ja pyydä apua ystävältä. Voitko apua joo. Minulle? Apua. Ei, kun sä huudat help, help, apua, apua, ei. Voitko mitä tehdä? Anna. Eikö auttaa? Voitko auttaa minua? Joo, kyllä. Mua. Ymmärsin. Joo. Mua, minua, kyllä. Voitko auttaa mua? Tai puhekieltä autat sä autat mua. Joo, sinä autat, autat sä, autat. Sinä, autat sä, joo, autat sä mua. Mm-hmm. Kyllä, okay. Se on tosi hyvä tämä, autat sä mua. Syöt sä tätä puuroa? Esimerkiksi aamulla sä kysyt lapselta, että syöt sä tätä, juot sä tätä mehua, tai kyllä, autat sä mua. Hyvä. Okei. Kiitos. Vova? Joo. Joo. Nyt sinä haluat sytyttää nuotion, mutta sulla ei onnistu. Ja sinä pyydät apua ystävältä. Mitä sä sanot? Minun pitää sytyttää nuotion. Voisinko? Ei, odota. Minun pitää, okei, okay. Ja sitten objekti tuo nuotio. Nuotio, joo. Nuotio. Perusmuodossa, okei. Okay. Minun pitää sytyttää nuotio. Voisinko auttaa minua, koska minulla ei ole sytytintä. Sytytin, okei, okay. Tai no joo, sytytintä. Minulla on kuma, minä tarvitsen. Nuotio on. Kylmä, onko? Kylmä, oi, kylmä. Sulla on kylmä, okei. Okay. Mulla on kylmä. Miksi sulla on kylmä? Koska syksy alkaa. Joo. Eli millainen sää on sitten? Syksy alkaa kyllä. Millainen sää on syksyllä? Sää tänään on pilvistä ja aamulla oli sadetta. Sadetta, joo. Vesi satoi aamulla. Joo. Jos nyt ei ole aamu, vaikka ilta, ja satoi aamulla.
Satoi aamulla. Joo, aamulla vesi satoi. Ei kun vettä satoi, ei vesi. Vettä satoi aamulla. Joo. Vettä satoi. Satoi vettä. Vettä okay. Satoi. Joo, joo. Jo. Hyvä. Okei. Okay. No, mulla on kylmä, koska mitä me kirjoitetaan? Koska mitäs me kirjoitetaan nyt? Minä olen täällä. Koska aamulla satoi. Satoi. Vettä. Ja nyt täällä metsässä on ehkä märkää. Nyt täällä metsässä on märkää. Joo. On märkää. Kyllä. Joo. Okei, okay, ja montako astetta? Ehkä kaksi astetta vain tai lämmintä. Tänään minulla on noin 12 astetta. Joo, okei, okay, 12. Ja nyt täällä metsässä on märkä vain 12 astetta lämmintä. Joo, ei sinulla. Ulkona, metsässä. Ulkona, joo, okay. 12 astetta lämmintä. Tosi hyvä. Hetkonen, Lempi on tulossa tänne. Mä näytän nyt, mikä se on, mikä on sytytin hetkinen. Että jos joku katsoi sitten tätä videota, voisi ymmärtää, että joo. Jotta tupakoida. Joo. Esimerkiksi mun mies sanoi sytkäri. Sytkäri. Se on sytkäri, joo. Sytkäri. Mulla ei ole sytkäriä. Vova. Mulla ei ole sytkäriä. Joo. Poltaatko sä tupakka? Ei. Vova? Minun. No hyvä. Ei joo. Ole hyvä. Ei ole hyvä, kyllä. Joo. Entä Lupo? Poltaatko tupakka? Minäkään en tupakoi. En polta. En tupakoi. Ei. Kyllä. No niin, saa unohtaa sitten. Tämä sana ei ole tärkeä. Joo. Sytkäri. Varmasti. Joo. Hyvä. Lempi, tervetuloa. Kiitos. Hyvää iltaa kaikille. No. Kiitos. Iltaa. Joo. Lempi, mikä tämä on? Kato. Tämä on synty. Joo. Sytkäri. Sytkäri. Joo. Poltaatko sä tupakkaa? En koskaan tupakoinut. Miksi? Mä ajattelen, että tosi haisee. Kyllä. Joo, ja sitten on tosi epäterveellistä. Joo, kyllä. Ei ole terveellistä ollenkaan. Kyllä. Hyvä. Okei. Hetkone. Missä mä olen? Missä mun tiedosto tässä on se. No niin. Joo. Sitten seuraava. Katsotaan. Seuraava tilanne. Tämä. Lempi, voisitko lukea tämän? Olen metsässä. Pikkupojat kaatavat siellä puita. Mitä sanot? Joo. Pui kaatu. Pui on kaatu. Joo, tässä pojat, lapset siellä kaatavat puita. Sanoi pojat, lapset. Ei ole hyvä. Joo. Mitä puhut? Puhu. Joo, sinä puhut pojille. Pojille. Joo. Kaatui. Joo, sinä puhut, kato, poika. Jos yksi, sinä puhut pojalle. Joo, jos kaksi, kolme poikaa, sinä puhut pojille. Pojille. Mitä sanot? Hei,
Puhu. Joo. Lupo, mitä sä puhut pojille? Älkää tehkö sitä, joo? Joo. No ensinnäkin ehkä hei. Hei. Sä sanot hei. Älkää. Hei. Joo. Älkää tehkö. Joo. Joo. Mutta ehkä sana lopettakaa, jos joo, sanotaan. Joo, lopettakaa. Joo, se on helppo sana. Lopettakaa. Tuo sinun lupo on liian vaikea beginnereille, eli mä en kirjoita sitä. Mutta tämä on hyvä lopettaa. Lopettakaa. Mm-hmm. Joo, miksi? Ja. No se on vaarallista, ja? Joo. Ensinnäkin kyllä, se on vaarallista. Kyllä. Ja mitä vielä? Onko hyvä tämä? No, minusta on. No ei. Mitä myös? Se on vaarallista teille. Joo. Saako kaataa puita? Ei. Pitää suojella luontaa. Suojella. Suojella mitä? Suojella, eli kun sä rakastat luontoa ja niin kuin sä et halua tehdä mitään pahaa. Eli sinä suojelet luontoa. Jos sinä olet ympäristöystävällinen. Kyllä, kyllä, kyllä. Joo. Se ei ole ympäristöystävällistä. Kaataa puita. Ei, tämä on liian monimutkaista. Niin kuin liian vaikea tämä, ja poika ei ymmärrä tätä. Elikkä se on vaarallista teille, ja onko Vova sulla joku idea? Lempi, joo. Vova. Joo, mitä me sanotaan? Lopettakaa kattavat puita. Joo. Jos te ette lopeta, mä soitan poliisille. minä soitan poliisille. Poliisin. Joo. Mä soitan poliisin. Okay. Se on vakaa. Koska... Joo. Lopettakaa, jos ette lopeta. Soitan poliisin. Okei. Okay. Koska te hajoatte luontoa. Joo. Tuhota on hyvä sana. Tuhota. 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 Se on perusmuodossa, niin kuin sanakirjassa on. Joo. Koska tuhoatte. Tuhoatte. Joo. Luontoa. Onko tuttu sana, Lempi? Tuhota. Lempi? Mitä sana? Joo, tuhota. Ei tottunut. Ei. Hajottaa, Lempi? Ei. Tuhota. Destroy. English, Lempi. Aha. Lempi. To destroy, damage. No, ei. Ymmärrätkö tämän? No, okei. Okay. Elikkä sinun takia tämä puu kuolee. Uh-huh. Joo, eli sinä tuhoat
Tai esimerkiksi, jos on tulipalo ja se tuhoaa tämän talon. Ei ole taloa enää. Okei? Okay? Joo. Nyt mä ymmärrän. Osa palon kaikkia joo. pois. Joo, kaikki palaa. Kaikkia palaa, joo. Kaikki, ja sitten tulipalo, se tuhoaa tämän talon. Uh-huh. Okei? Okay? Joo, okei. No niin. Eli te ette soitan poliisin. Miksi tuhoatte vai mitä? Miksi te tuhoatte puita? Joo. Okei. Okay. Tuhoatte puita. No kyllä, kyllä. Okei, hyvä. Ja sitten... He sanovat, me vain haluamme... Leikkiä. Sytyttää nuotion. Nuotion. Me haluamme sytyttää nuotion, koska meillä on kylmä. Meillä on kylmä. Joo. Ehkä voi olla, mutta ei saa kaata puita. Ei. Joo. Pitää suojella luontoa. Suojella mitä? Luontoa. Joo. Suojella. Wow. Ymmärrätkö, Lempi? Sorry, lupa. Joo, ymmärrän. Protect, missä sain. To protect. Okei, okay. Yes. Kyllä. Suojella luontoa. Mitä lupa? Sana. Miten suomeksi en muista private, like territory, you know, like you... You are not allowed to do this. This is private. Yksityinen. Okay. Yksityinen. Kyllä. Paikka. Yeah. Yksityinen paikka. Alue. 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 Yksityinen. Yksityinen. Alueella. Luonnon. Ootapa. Yksityisalueena sano. Yksityinen opettaja, private teacher. Yksityisalue. Lyhyesti. Lupa. Yksityisalue. Mm-hmm. Joo. Okei, se on hyvä idea. Kyllä, mä kirjoitan tänne. Tämä toinen vaihtoehto. Hei. Oho. Lopettakaa. Se on vaarallista teille ja tämä on yksityisalue. Joo. Minä tiedän, että Suomessa on monta sellaista yksityismetsää, joo? Joo, yksityisalueita ja... Kyllä. Metsää. Joo. Kun on omistaja. Joo. Joo, omistaa. Metsää. Kyllä. Joo. Venäjällä ei, mutta täällä Suomessa kyllä on. Aina löytyy omistaja. Joo. Mutta sinä saat poimia sieniä. Sinä saat poimia marjoja esimerkiksi toisen ihmisen metsästä, lupa. Minä voin? Kyllä, joo. Oh. Eli kato, tämä on minun metsä, mutta sinä et tiedä, lupa. Joo, kyllä. Joo, sä et tiedä. Lempi, sulla on mikki auki. Anteeksi. No niin, nyt on hyvä. Tämä on minun metsä, mutta sinä saat siis poimia marjoja siinä minun metsästä. Okei, mutta
ei, minä en saa kaataa puita. Ei missään nimessä. Joo, joo, joo. Kyllä, kyllä, minä ymmärrän. Aha. Kyllä, okei. No niin, eli... Anteeksi. Mitä? Voisinko kysyä? Kyllä. Voisinko собирать? Поймя. Voisinko поймя Мария ja Сиения, jos minä olen omistajan metsässä. Sinä olet totta kai. Jos sinä olet omistaja. Yes, totta niin, kai joo, ei. Minä en ole omistaja. Okay, jos minä olen metsässä, minun metsässä esimerkiksi, kyllä. Jolla on metsäjä. Omistaja. Joo, saat, joo. Kyllä. Koska ei siinä mitään, ei lue, että noin yksi ja Afanasevan metsä ei saa. Siitä ei, tämä on Lupon metsä ja ei saa. Tai Lempin metsä ei saa. Saa, kyllä. Mutta ei puita, ova. Ei saa kaata puita esimerkiksi. Ymmärrän. Joo, mutta kyllä sä voit saat poimia siinä. Ja kato, yksityisalue, okei. Elikkä lupa on kielletty. Joo, on kielletty. Mm-hmm. Joo. Band. Niin kuin ei saa, kielletty. Joo, ei saa. Joo. Mitä tehdä? No jos se on kielletty, no kaikki. No minä en ymmärrä, mitä sinä sanot. Niin kuin kävely. Voimme sanoa, että kävely on kielletty. Jos on yksityisalue. Että ei saa mennä sinne. Joo. Ei saa mennä sinne, jos on yksityisalue. Joo. No, miksi pojat on siellä? Ei kun tämä tilanne. Eli sä voit kysyä, että miksi olette täällä? Miksi olette täällä? Että kävely täällä on kielletty. Lupa, kuuletko? Ymmärrätkö sä mun idean? Tai ei? ei, minä en. Okei, eli tämä tilanne. Aha, tilanne. Okay. Sinä puhut, se on vaarallista teille. Aha. Joo. Okei, jos puu kaatuu. Joo. Aha. Pojan päälle esimerkiksi. Okay. Pojan päälle. Joo. Ja sitten tämä on yksityisalue. Aha. Joo. Kävely on kielletty ja ei saa olla täällä. Aha. Okay. Joo. Kävely täällä on kielletty. Aha. Ymmärrätkö nyt? Joo. Minä ymmärrän nyt. Okei. Okay. Joo, eli ei saa. Ei saa kävellä täällä. Kävellä täällä tai saa olla täällä. Joo. Ei saa olla täällä. Vaikka kyllä kielletty, eli ei saa olla täällä. Lempi, onko okei tämä kielletty? Lempi, mikki, en mä kuule. Joo, mä ymmärrän. Ymmärrän, okei. Okay. Kyllä. Sitten Vova, poimia, kerätä. Joo, kerätä. Aha. Joo, eli poimia, kerätä marjoja, sieniä, kukkia, jos sä vaikka poimit kukkia tai kerät. Joo, poimia tai kerätä. Hyvä. Poimia. Jos haluan poimia, kerätä marjoja
mutta kaukana asunto ihmisiä ainakin 150 metriä. Joo. Kyllä. Ja jos mun pihalla esimerkiksi vaikka mun pihalla mansikka kasvaa. Joo. Saatko sinä poimia mun? Poimia. Kerrotaan poimia, mutta kaukana asunto. Joo. Ei mun pihalta. Ei mun pihalta. Kyllä. Kyllä. Kiitos. Jep. Mennä eteenpäin. Seuraava tilanne. Lupo, luetko sä tämän? Olet mökillä joku ajaa moottorikelkalla sinun maalla. Yrität pysäyttää moottorikelkailijan, mutta hän ei lopeta. Soitat poliisille. Mitä sanot? Joo. Lupa. Tässä kuvassa on se moottorikelkka. Näet sä? Joo. Okay. Onko sulla tämmönen? Ei, minulla ei ole. Joo, okei. Se on tosi kiva minusta, että meillä on kyllä, tai siis mun miehellä on, joo, se on kiva. Ehkä joku samanlaisella perheellä on. Joo. Ehkä. No mun iska asuu Venäjällä Murmanskin alueella siellä, pienessä kaupungissa, ne asuu äidin kanssa. Hänellä on myös moottorikelkka. Yksi viime vuonna yksi oli varastettu moottorikelkka. Joo, mutta no, se osti toisen. Toisen tavaran. Mun isä osti sitten toisen moottorikelkan. No niin. Joo, eli on sinun mökki. Okei. Okay. Joku ajaa tällä. Aha. Sinun maalla. Aha. Joo. Mitä siis sinä yritit pysäyttää stop. Jep. Joo, mutta ei onnistu. Hän ei lopeta. Okei. Okay. Aha. Soitat poliisin ja mitä sä sanot? Terve. Maallani joku. Kuka soittaa? Anteeksi. Kuka soittaa? Joo. Minä. Mä en tunne. Mä oon poliisi. Mä en tunne sua. Tosi hieno. Nimini? Sano, mikä sun nimi on ja sun sukunimi? Sano. Minä olen Mohov Aleksandr. Joo. Täällä on Lupo. Nimi ja sitten sukunimi. Joo. Aleksandr Mohov. Joo, okay. Sä puhut. Täällä on. Täällä on. Täällä on Aleksandr Mohov. Aleksandr Mohov. Joo. Maallani joku ajaa ja hän ei. Joo. Olen mökillä. Esimerkiksi missä sä olet? Olen mökillä ja maalla. Aha. Joku ajaa. Mitä ajaa? Millä? Moottorikelkalla.
moottorikelkalla. Hyvä. Moottorikelkalla, kyllä. Joo. Kelkalla. Yritin. Mitä sä yritit? Yritin pysäyttää. Kyllä. Yritin pysäyttää. Häntä. Ei, hänet. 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 Joo. Mutta? Mutta hän ei Vai mitä? Ei. Ei lopeta. Tai ehkä hän ei halua. Ei halua. Joo, halua. Hän ei halua kuulla ja halua. Kuunnella. Joo. Halua. Mutta hän ei lopeta ehkä. No ehkä hän ei kuullut, mutta no mun mielestä ehkä ei tässä tilanteessa, että hän ei lopeta. Mm. Eli kyllä hän kuuli, mitä sinä sanoit. Joo, mutta ei lopeta. Kyllä, se ei auta. Mitä sinä sanot? Hänelle ei auta. Okei, ei lopeta. Joo. Laitan purissi. Ja miksi sinä soitat? Jotta poliisi pysäyttää hänet. Joo. No. Voitteko pysäyttää hänet? Voitteko tulla? Voitteko tulla? Tänne, kyllä lempi. Tänne. Voitteko tulla tänne? Osoite on tämä. Petto Renttiä, se esimerkiksi. Lupa. Mm-hmm. Joo, esimerkiksi kyllä joku osoite, missä sulla on mökki. Voitteko tulla tänne? Mitä? Miten suomeksi, no englanniksi, to ignore. He ignores me. Mä sanoisin niin, että hän ei reagoi mihinkään. Ignoroi. Ignoroida? Joo, ignoroida, kyllä. Tai sitten ei reagoi. Voi reagoida. Sanoa. Joo, ei reagoida. Kyllä, Empe. Voit valmistautua ykitestiin. Joo. Osoite, hetkonen, tässä on kirja. Joo, osoite on tämä, ja sitten hän ei reagoi. Ei reagoi. Mihinkään. Joo. Minun? No, ei mihinkään voit sanoa, vaikka ei reagoi mihinkään. Okay. Joo. Ei reagoi, eli sinä puhut, yrität puhua, sinä kysyt, mutta ei hän vastaa. Mm-hmm. Kyllä. Ja jatkaa. Uh-huh. Jatkaa sitä ajelemista. Sama kuin dialogi. Reagoida. Eli reagoida. Eli kato, esimerkiksi minä puhun, Lempi, mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Ja sinä reagoit, sinä vastaat. Hyvä, kuulu. Joo, kyllä. Joo. Sinä vastaat, eli sinä reagoit. Sinun reaktio. Se on tänään, joo. Kyllä. Ei reagoi tai ignoroi, kyllä. Hän ignoroi mua. Lupo. Joo, kaikki on selvä. Joo, kyllä. No niin, hyvä. Okei. Onko, Vova, onko sulla moottorikelkka? Minulla ei ole. Joo, haluatko sä? Mä haluan saada sitä, mutta minulla ei ole mökkiä. Haluan saada sen, tai ostaa sen. Ei tarvi, mun isällä ei ole mökkiä, Venäjällä ei ole mökkiä, mutta on moottorikelkka ja se on autotallissa. Oh.
Joo. Hänellä on oma koti? Ei, se asuu kerrostalossa. Kerrostalossa? Joo, kyllä. Vanhassa, likaisessa kerrostalossa. Kyllä. Joo, ei ole oma kotitalo. Ei ollut koskaan. Ei ole ollut koskaan. Joo, jatketaan. Seuraava. Vova, voisitko sä lukea tämän? Olet kerännyt tosi paljon marjoja metsästä. Joo. Haluat tarjota niitä ystävälle. Mitä sanot? Joo. Hei, mä olen kerännyt paljon marjoja metsästä. Joo. Mä haluan antaa teille vähän marjoja, koska te hyviä ihmisiä, ystäviä. Joo, mä oon kerännyt paljon, mutta haluan antaa vähän. Mulla on 100 litraa niitä marjoja, mutta on vaikka 2 litraa mä voin teille lahjoittaa. Mutta vähän on vähän vain 2 ystäviä, koska minulla on paljon ystäviä, minulla... Okay. Ja sä annat kaikille. Minun tarvitse antaa kaikille vähän marja. Okei. Pieni hetki, eli ystävä. Sinä tervehdit. Sä voit sanoa moikka. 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 Moro. Moikka. Joo, tai moro. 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 Joo. Moro. Moikka. Se on ruotsista, joo. Morgen, joo. Moro. No, en tiedä. Moro, se on puhekieltä. Eli suomalainen, kun se tervehti, sano moro. Joo, joo, ja minä se. Moikka. Morjensa. Joo, moikka. Mä oon kerännyt paljon marjoja. Mitä marjoja? Mitä marjoja, Vova? Olen kerännyt paljon mustikoita. Hyvä, mustikkaa. Mustikoita ja... Paljon mustikkaa. Lakkoita. Joo? Lakka. Tai hilla. Lakka. Okei. Okay. Mustikkaa. Lakka. Ja puolukkoita. Puolukkoita. Tai sitten sä voit sanoa myös puolukoita, kun on... No niin, eli mä oon kerännyt paljon mustikkalakkaa, haluan antaa teille tai sulle. Vova. Joo. Haluan antaa teille tai sulle, jos yksi ystävä. Joo. Nyt, joo. Koska minulla on paljon marjoja teille. Se on teille. Haluan antaa sulle pari litraa marjoja. Ymmärrätkö, Vova? Joo. Litra, joo. Joo. Pari litraa marjoja. Kyllä. Tuota, ja mitä? Kun mulle liikaa. Joo, en tiedä, mitä mä teen nyt näiden kanssa. Mitä sä teet marjojen kanssa, Vova? Jos mustikka sulle, mitä sä teet sitten? Anteeksi, en ymmärtänyt. Joo. Jos sulla on mustikkaa, paljon kotona. Mitä sä teet? Syöt sä? Teetkö sä hilloa? Mustikkahilloa? Mitä teet marjojen kanssa? Ymmärrän. Yleensä minä me
meidän perhe tekemme perheessä. Teemme laitamme sokeria päälle marjoja. Marjan päälle. Okei. Okay. Ja ottaa pois ja kappin. Päilu. Ja laitat sitten jääkaappiin. Ja laitamme niitä jääkaappiin. Kuinka pitkään ne voi olla jääkaapissa? Me syömme usein marjoja ja okay. ne eivät pysy ja kaapissa paljon pitkään. Okei. Okay. Eli syötte sitten ehkä viikossa. Joo. Viikossa. Okei. Eli marjoja ja sokeria ja jääkaappin. Joo. Me lisätään sokeria. Joo. Voit sanoa, me lisätään sokeria. Joo, ja ei mitään muuta. Ei, Vova. Vain sokeria päälle. Ei mitään. Ei tarvi mitään tehdä. Ei muuta. Vain sokeria. Vain sokeria. Ja jakaa. Mun äiti tee varinja. Hilloa, kyllä. Me lisätään sokeria marjoihin ja laitetaan ne jääkaappiin. Kyllä. Kuka tekee hilloa? Mun äiti. Joo. Tee hilloa. Tekee niistä. Joo. Marjoista. Mun äiti teki marjoista hilloa. Joo. Mun äiti tekee marjoista hilloa. Esimerkiksi mustikkahilloa. Joo. Tai ehkä lakkahilloa. Minkälaista? Mustikkahilloa ja lakkahilloa. Okei. Okay. Joo. Ja puolukkahilloa ja mansikkahilloa. Puolukoista. Hyvä. Yleensä me teimme sokeria. Mehua. Joo, kyllä. Se on tosi terveellistä. Joo, terveellistä se. Mehu. Joo. Se säästää pitkän aikaan. Se säilyy. Se säilyy. Joo. Missä onko jääkaapissa jossain tai missä se on? Kellarissa. Polku. Mehu. Missä se säilyy? Joo, missä? Jääkaapissa tai mikä paikka? Voisitko säästää jääkaapissa tai anteeksi, minun pitää mennä pois. Okei, kurssit alkaa. Kyllä. Kiitos. Paljon kiitoksia sulle. Joo. Näkemiin. Tervetuloa kaikella sitten ensi viikolla. Okei, okay, yeah. Näkemiin. No, nähdään. Joo, nähdään. Vova. Joo. Missä puolukka mehu
tai kaikki puolukkamehut, missä ne on kaikki? Onko jääkaapissa? Ei. Ei, me säästä se vain kaapissa. Keittiökaapissa. Se säilyy pitkän. Joo. Jopa keittiökaapissa. Okei. Elikkä ei tarvi mitään jääkaappia. Joo, se ei tarvi jääkaappia. Joo, eli puolukkamehut säilyy hyvin keittiön kaapissa. Joo, ei tarvi jääkaappin laittaa. Kyllä. Okei. Säilyä, joo. Säilyy. Joo, pitkän. Okei. Okay. Ymmärrätkö, Lempi? Joo, ymmärrän, joo. Ymmärrän, kaikki. Kyllä. Teetkö sä hilloa? Joo, mä teen. Joo, säilyy. Okei. Okay. Ei, jos sä teet, eli mä teen kyllä. Minkälaista hilloa sä teet? Mustikka? Ei. Joo, muskea, joo. Mä tykkään mustikasta. Mustikka? Joo. Mustikkahillosta tykkään. Joo. Ja teen mustikkahilloa. Kyllä. Mustikkahilloa ja lakkahilloa. Okei. Okay. Ja sun hillot kaikki, missä ne on, Lempi? Onko jääkaapissa, onko kellarissa? Kellarissa, joo. Kellarissa, okei. Okay. Parempi kuin pakastimella. Joo. Ne säilyy. Ne säilyy. Joo, siellä. Kellarissa. Karelinsa. Joo. Paremmin. Paremmin kuin pakastin. Kuin esimerkiksi joo, jääkaapissa. Joo. Kellarissa. Joo. Säilyy paremmin. Okei. Okay. Kellarissa, eli alaspäin. Alla. Joo, siellä. Lattian alla. Lattian alla. Kyllä. Joo, siellä. Joo. Lattian alla. Pieni, pimeä huone. Joo. Kellari, kyllä. Okei. Okay. Meidän täytyy kyllä lopettaa jo. Joo, kyllä, sopii. Kello on 5, mutta nähdään ensi viikolla. Joo, ja paljon jatketaan. Kiitoksia, nähdään. Joo, kiitos. Kiitos opetunista. Hei, eipä hei. Kestä. Moi, hei, hei. Joo. Kiitos, moikka.